tribute to your Lord, to earth, by witnessing their evil, rallyful truth, coding, curly brain, graphics, after Cobain, music, your view, more. We are back. My mom always said, pure is like a box of chocolates. You never know what you're gonna get. Analog, mistä du purkki voi sitten rössytästä hirteriihe. Kansasi vaan, Superblast Rasmus, kustapasta pelkkää, passatas kus, käytötrauma zero, metsätumuri, hylyttytti saatana, isinpöydö imuri, täydendäin show, Night CD, aitoisu rädyseppo ostamas viiniin, kuri LP, tipsi, pesuri, tarkoita pitkälti sama kuin lämeri, leijaa, passet, vademaali, alistettu peikkei, niinku Vatikaanin paavi, LNE Bliss, VisiPVP, arvastelu yhtäkin voistu painuttersen C, Jazzman, Jazzpay, Diamond Plus, teidän ura katusille, sanonkin, pysti. Ei kaikki diskaa, jos on jossain diskaa, ei jos se kaikki näillä peukustaa. Touhu on vakavaa, ota se ei oo tosissaan, nyt on sitten myöhässä, että alkaa nauraa. Ensin sekä turpaa, sit lisää hakataan, käskivää ruumisaiton pakki pakataan. Betonimylly jauhaa, kallo halkataan, jäsenikirvi leikataan, pää sakkataan. Ei siin ruumisti, kuka tossa löytää, kun sen näkö riivaa kiinni köyttä. Ja sit voit olla varma, et muistat hapastaa. Mahtaa isiä äiti jo itsestää. Keskisormi pystyy, huolestuu. Numero 1 ei tuukosta muuttuu. Avaa netti selän, avaa POS. Pistä peukku alas, se sun kädesope puuttuu. Succession, Selfridge, Penle, ette kai kuvitellut voivan olla kuule. Rocket League Life, New City Lost. Hierohan vaatetta, sitä esti nähtäis. Julkista kesko, UCD. Vaan yksi sanasopia, se on tuttu leime. Nasty John, Sophocles, Michael. Palotetakin eetäkin uudelfilmat Psycho, Fire, Nisla, Serpent, Jazz. No need to tell you, straight from the ass. Liquid Chaos, Separate Hardy. Haittaa seuraa kun alkoholiton baari. Raa, SP, Monen, Professi. Meilapasta aidosta, virtaapa kysy. Service, Tossi, Asaa, Jou. Kaikesta Suomeen silti Apo, joka rakka, Jou.